Haluatko sä päästä parempaan fyysiseen kuntoon? Oletko sä valmis tekemään asioita sen eteen? Jos sä vastasit kyllä, niin mun luoma Better by Day -ryhmävalmennushaaste on sun elämää mullistava. Tämä ryhmävalmennus tapahtuu erittäin helpon mobiiliaplikaation kautta. Eli tämä on erittäin helppokäyttöinen sovellus, jossa me treenataan joka ikinen päivä ja me tehdään joka ikinen päivä jotain meidän oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Me ei välttämättä treenata joka päivä kuntosalilla isolla painoa, koska meidän täytyy myöskin palautua. Mutta toisina päivinä me treenataan kuntosalilla isolla painolla, kasvattaen lihasmassaa, voimantuottoa, ja toisina päivinä me taas tehdään kotona mobilisoivia, kehoa huoltavia ja kehoa palauttavia harjoitteita. Eli joinakin päivinä meillä on palautumispäivä, jolloin me tehdään palauttavaa treenaamista. Kun taas toisina päivinä me tehdään intervalleja sekä kardioharjoitteita parantaaksemme ja kehittääksemme meidän kestävyyskuntoa. Me treenataan siis lihasmassaa, voimantuottoa, rasvan polttoa, liikkuvuutta, kestävyyttä sekä myöskin psyykkisiä harjoitteita, joilla sä voit parantaa sun elämää myöskin salin ulkopuolella. Better by Dayn idea on, että me tehdään joka päivä asioita, jotta me kehitytään joka ikinen päivä. Joka ikinen päivä me halutaan olla edellistä päivää kehittyneempi versio itsestämme. Monella eri tavalla, niin fyysisellä, psyykkisellä kuin myös henkisellä tasolla. Tervetuloa Better by Day -haasteeseen. Haasta itsesi 30 päivän ajan. Tässä on 3 päivän täysin ilmainen kokeilu. Ehkä sä voit kokeilla tätä valmennusta, kokeilla tätä applikaatiota 3 päivää täysin ilmaiseksi. Ehkä tää on täysin riskitön. Tämän 3 päivän ilmaisen kokeilun jälkeen tämä valmennus ja applikaatio maksaa sinulle vain 1 euron päivässä. Elikkä jos sä et ole valmis laittamaan 1 euroa päivässä oman fyysisen, henkisen sekä psyykkisen hyvinvoinnin kehittämisen eteen, niin sitten mä en oikeastaan edes tiedä, mitä sulle kannattaisi kertoa. Tervetuloa meikäläisen ryhmävalmennukseen. Mulla on yli 15 vuoden kokemus. Mä olen entinen kilpakehorakentaja. Mä olen valmentanut 1000 yksilöitä erittäin hyvään fyysiseen kuntoon. Mä haluan antaa tätä mun ammattitaitoa sinulle. Tule mukaan haastamaan itseäsi. Tervetuloa Better by Dayn -haasteeseen. Original Cast. En kyllä tiedä mikä jakson numero, mutta tänään meillä on Tuomo. Ja täällä alaruudussa näkyy Miko. Ja Miko on nyt tämmönen uusi hahmo tässä bodybuilding-skenessä, uusi tuleva nouseva hahmo. Miko on mulla valmennuksessa ja Miko on todella, nyt ei se sano todella nuori, mutta kehorakennusmielessähän sä oot nuori. Että sä oot 20 vai 21? Mä täytän 21 ensi kuussa. Ja Mikolla on kyllä erittäin kovat massat ikäiseksi, että se on vähän semmoinen uusi supernuori massa mörkö tulossa. Ja Miko valmistautuu tällä hetkellä myöskin Suomen kehorakennusliiton kilpailuihin meikäläisen valmennuksen alaisena. Ja tullaan tekemään siellä kyllä tuhoa varmasti. Miko on jo hyvässä kunnossa, hyvässä valmiudessa ja meillä on paljon aikaa tässä. Niin stay tuned, sieltä on tulossa uusi ritaririvistö niin sanotusti. Ei ole hirveästi kyllä Suomen raskassarja kyllä nyt niin kuin vakuuttanut ehkä muutenkaan viime vuosina, kun on tullut klassikfysiikkiä mukaan, niin ihmiset jäänyt vähän niin kuin pienempiin massoihin kilpailemaan, mutta esitellään vähän Miko aluksi. Miko, mistä päin sä olet Suomea? Mistä päin mä oon Suomea? No tällä hetkellä mä asun Tampereella, mutta mä oon Ylitorniolta kotoosi, eli Lapista. Joo, eli kuulee puheestakin, on vähän tälleen puhutaan näin, murretta. No, mä en tiedä, onko se Oulun murretta enemmän, mutta... Joo, kauas sä oot Miko nyt treenannut? Milloin sä menit salille, joku 15-vuotiaana, eikö se ollut jotain näin? Ai milloin mä menin ekaan kerran? Niin, tai milloin tää bodaus alkoi, että sä alkoi niinku tulosta tulemaan, sanotaanko näin, niinku, että sä alkoi... No se alkoi 15-vuotiaana. Mut sitten mulla oli siinä pari vuoden tauko, mä harrastin potkunyrkeillä pikkusaikaa, sitten mä vahimmailin salilla ja... Joo. Sitten jossakin vaiheessa taas lähti, mikä vuosi se taisi olla, oliko se 2021 se lähti sitten niin uudestaan sillä kovaa, että enää himmailtu. Mikä oli sellainen tekijä sulla, että sä, niin kuin, miksi sä valitsit bodauksen? Näit sä jotain, tapahtuiko jotain? Mikä se oli, koska sulla on hurja massa, toi ei tule vahingossa, niin kuin, sanotaanko näin. Et mikä sulla sitten sen ruokki, mikä sen aiheutti, että sä niin lähdit tekemään tätä tuolla tasolla? Siis en mä tiedä, siis pienestä asti mä haluan olla iso.
se sitä ruokkii. Musta on kuvia pienenä, kun mä oon Spider-Man-puku päällä jossain pahvilaatikossa, jossa niitä, mitä ne on tyroksin paloja. Siellä mä oon. Näkö on vaan haluaa olla iso ja jonkin verran myös jotain tuommoista kamppailuhaluakin. Mulla itsellä oli siis, joo, mä voin sanoa sen, että Dragon Ball anime, siis jos sitä ei olisi olemassa, niin ei olisi testotimoa, en mä olisi ikinä niin kuin tavallaan aivopeseytynyt lihaksikkaaseen fysiikkaan. Eli se oli mulla semmoinen, mikä niin kuin mä halusin, että jotenkin nuoresta asti katsoa ja ihannoi sitä, niin siitä mulla syntyi sellainen niin kuin halu. Mutta osaat sä osoittaa sormella mitään, mikä sulla se niin kuin aiheutti? Siis en mä tiedä, pienenä mä selailin jotain YouTubea ja katsoin siellä kaikkia kehonrakennuskisoja ja noita. Okei. Sitten mä ajattelin, että mä haluan olla joskus ton kokoinen, mutta sitten 15-vuotiaana mä tajusin siihen, että pitäisi alkaa jossain vaiheessa käyttää roinaa, niin sitten se tyssäsi siihen. Sitten mä aloin siirtyä siitä sitten potkunyrkkeilyyn. Mutta sitten mä olin jossakin vaiheessa sillä lailla fakit ja lähin sitten. Joo. Mikä tai kuka kehonrakentaja sulla on ollut sitten sellainen niin kuin herättävä, tai onko sulla tai top 5 kehonrakentajia, mitä sä oot niin kattonut? Mä voin itse sanoa, että mulla oli niin kuin Kevin Levrone oli se, mitä mä katsoin, että toi on se, niin kuin se toi olkapää, ojentaja, hartialinja, tuon mä haluun. Että se oli mulla sellainen isoin. Sitten toki katsoin niitä Colemaneita ja Jay Cutlereita, mutta ne oli aika pitkällä ajatuksena, että en ehkä ihan tollainen supermassa, mutta semmoinen niin kuin iso mörkö, mutta samaan aikaan semmoinen niin kuin vähän sirompi esteettinen niin kuin fysiikka, että Levron oli mulla sellainen, mutta mikä sulla oli semmoinen, mikä herättää, tai herättää nykyään eniten? Mikäköhän nykyään eniten? Ootappa. Tämä on paha. Nyt on paha. Mikäköhän olisi eniten? Varmaan ehkä Nick Walker. Joo, eikä ihan ultimaattinen massamörkö. Joo, se on aika hauskan näköinen kaveri. Mä itse asiassa, katsotteko Nick Walkerin uusimman jonkun Tuplhaus-poseerauksen, minkä sä laittoi Instagramiin. Ihan järkyttävä. Huhhuh. En mä katso, mutta varma. Jonkun vatsalihaskuvaa siitä. Joo. No senkin mäkin näin itse asiassa, mutta on se kyllä jo niinku ihan sellainen cartoon-fysiikka, tietääks, että ei se, niinku, ei se näytä yhtään, että se ei ole täältä planeetaltista kotoisin se tyyppi. Että... Niin. Mutta ehkä ennen oli mä sanoisin, että Colemanin videoita mä katsoin aika paljon. Katoin niitä kaikkia jalkapressivideoita sitten, kun se vetti sillä moottoripyörällä sinne salille ja joo, safkaa kanaa ja riisiä jossain poliisiautossa. Ja... On se ollut vähän erilaista myös kehorakennus, koska silloin kehorakennus ei ollut niin yleisön nähtävissä välttämättä. Kyllä ihmiset tiesivät, että on kehorakentajia olemassa kehorakennuskilpailu, mutta ennen sosiaalista mediaa, niin no sä näet se jossain lehdissä, että sä et nähnyt sitä tavallaan niin kuin videoissa missään niin paljon. Et se sellainen Coleman niin kuin tai Markus Ruulit, kun ne käyli jossain kaupoissa katsoi niitä videoita, mitä ihmiset reagoivat, että mitä vittua. Ne on kyllä herättänyt aikoinaan aika paljon huomioon. Niin, ja sitten nykyään, jos joku somettaja lähtee, kun fitness-influenceri lähtee kauppaan, niin kaikki on vaan sillä, mitä ihmettä, se on noin pieni verrattuna kuviisi. Se on vähän kuvakulmia seassa mukana. Niin, vähän valoutusta siellä. Joo. Mitäs Tuomolle kuuluu, ei oltaisi vähän aikaa höpötetty? No, tässä on kaikenlaista ollut, että oli tuossa duunihaastattelussakin ja katsotaan, duuni saisi nyt tuossa hakenut kaiken näköistä hommaa, että jos nyt joku duuni pakko. Mikä sun otsaa vai oletko sanonut pataa vai oletko nojannut siihen just? Ei, kun se on se mun ihosairaus. Aa, niin on se, niin on. Joo, se on se ihosairaus homma. Ei ole parantunut ollenkaan, vittu. Mä oon yrittänyt nyt, mä varmaan laitan hakemuksen ehkä tuonne Jenkkeihin. Jenkeissä on sellaiset lääkärit, jotka tekee sitä, tulee TLC:ltä se sarja, niin ne tutkii tuota Morbus Darieria, tätä sairautta, niin ne on ihan paikallistanut näitä ihovaurioita, joilla on ihan steroideilla löytänyt, niin kuin, että on pystynyt hoitaa. Että siihen on ruvettu löytää, siellä on, Jenkeissä on ihan helvetin monella tosi pahana tämä Morbus Darieri. Että se on ainut, missä tutkitaan niin kuin kunnolla tätä. Et jos sinne menisi yksi suomalainen, niin mä veikkaan, että täälläkin varmaan heräisi vähän noi lääkärit enemmän, kun ne huomaisi, että on joku niin kuin uskaltautunut Suomesta lähteä tollaiseen. Jos täytyy kokeilla, jos natsaisi. Olisi makeita. Miten sulla on kyykkyreit mennyt? Onko ne boikotissa? No mä olin sen kuukauden influenssassa ja
sen jälkeen niin kuin se palautuminen tuntui, että vittu ei meinaa ne reidet palautuu niin kuin millään. Että mun on ollut pakko nyt vähän niin kuin höllää tota. Siis ei se haaste ei ole missään vaiheessa, mä en ole sitä niin kuin reikannut tai mitään, mutta mä oon joutunut nyt niin kuin priorisoimaan vähän jalkatreeneen eri tavalla, että mä saan sitä niin kuin kestävyyttä niin kuin rakennettua eri tavalla ja tälleen näin, ja nyt mä oon rakentamassa toisenlaista kyykkytreeniohjelmamuotoa tohon rinnalle, että pystyisi tekemään sitten niin sen oikeasti sen maksimaalisen sen pitkän toistosetin, koska se vaatii aivan vitullista aerobista kuntoa. Siis mä oon sillä melkein, mitä mä otin silloin, otinko mä 240 siinä, mitä tästä nyt on vittu aikaa, saanko mä 12 toistoa vai mitä mä sain sillä. Ja vittu se oli oikeasti, se oli sellainen, että vittu mä menisin kuolla sinne tangon alle oikeasti. Siis se, että tuntui, että energiaa olisi riittänyt ja tälleen näin, mutta vittu kun voimat alkoi niin loppua ihan totaaliin. Että se paino niin painaa niin vitusti tuonne selän päälle ja sitten kun se puristaa noita keuhkoja jonkun verran, niin sen takia se happikapasiteetti pitää olla se ihan järkyttävä. Mä en tajua, että miten vittu mä oon saanut oikeasti tehtyä, niin kuin katsottiin äijän kanssa silloin se joku kyykkyvideo, missä mä otin niinku vittu niinku en ymmärrä. Ja mä oon ollut samoissa painoluokissa. Niin. Onko Mikolla ollut millaisia parhaimpia kyykkysarjoja, se Mikko kova ollut kyykkäämään? No, en mä kyllä ikinä kova ollut kyykkäämään. Eihän mä oon tehnyt muuta kuin Smithissä sitä kyykkyä, että on mä tehnyt siinä 200 sarjaa, 220 Smithissä. No se on joo. Se 10-11. No niin. Ei kuulosta pahalle. en mä itsekään parempia. Mä oon 20 ottelussa niin kuin 9 varmaan vapaalla. Se on niin kuin paras. Mutta rankimmat, mulla on tästä videossa, siis mä oon varmaan puhuttu, mutta paras se brutaalinen kyykkääminen, mitä mä tein, ja mä tein tätä viikko toisen jälkeen, 8 viikkoa taisi tehdä, että 5 levyä aina, omaa failureen, viimeinen ylös, telineeseen, levyt pois. Siihen levyyn ottamiseen menee aikaa, koska varmistaa, eikä hakee ne rauhassa ottaa pois. Et siinä tulee kumminkin 30 sekkaa lepoa. Sitten 180 failureen, sama juttu. 140 sadalla, sitten 60. Et se kyykkysarja kestää yli 5 minuuttia niin kuin kokonaisuudessaan. Se on ollut niin kuin semmoinen ultimaattinen tuhoaminen. Ja sitten sen jälkeen, siinä mä niin aloitin, ja siinä mä aloin tekemään hakkikyykkyä yhden sarjan, siinä mä tein yhden jalkaprässiä ja koukistuksen tai jotain. Et ne oli aika raakoja mun kyykyt, mutta silloin kun mä tein sitä, niin mulla kävi se, että se intensiteetti oli ainut kerta, kun mun intensiteetti meni liian korkealle. Että mun keho ei kestänyt sitä, että mun reisiluuki alkoi niin kalvoutumaan kiinni. Reisiliässä alkoi kalvoutumaan kiinni sen luuhun, niin kuin että se, ne mun lihakset, ne, se jatkuva tärinää, se, niin se, sitä keho ei kestänyt, se intensiteetti, että se oli parempi ja kehittävämpää tehdä vähemmän ja useammin. Että se on ainut kerta, kun mä pystyn viedä sarjan niin pitkälle, että se on jopa huono, että ota vähemmän intensiteettiä. Että se oli mun koko uran ainut semmoinen niin kuin setti tavallaan, mikä niin kuin meni yli niin sanotusti, että se ei enää ole niin kuin kehittävä ollut enää loppupeleissä. Arvan, mitä mulla on yksi juttu, mitä meillä on vähän aikaa näissä podcastissa tehty. No, mitä? Pitkästä aikaa tälle. Meillä on pitkän aikaa podcastissa, mutta aina ihan selvinpäin, saatana. Kyllä. Tota, niin mun piti tuosta, mitä vittu mun piti sanoa tuosta kyykystä? Kyykystä piti jotain kysyä. En mä vittu enää muista. Meni ohi nyt toi, kun äijä heitti sun jutun tuohon. Mä menin taas keskeyttämään ja Tuomon kaksi aivosolua meni solmuun. Ei enää saa kutsua riviä, saatana. Joo. Ai vittu. Mutta Miko on tässä ollut valmennuksessa. Miko, me lähdettiin diettaamaan Mikoa aluksi. Miko oli vähän semmoinen läskipossu, semmoinen nestepöhö. Ja tota, ei hirveet massat ja näin, mutta niin kun me alettiin poseraamaan, niin katsottiin vaan, että okei, toi kunto pitää saada siistiksi, kun me nähdään tavallaan niitä heikkouksia, vahvuuksia. Ja mä voin sanoa, että tälleen täysin rehellisenä, ja ei ole fanikiikarit silmissä, eikä valmentaja hypeä, niin tota, Miko, on hirveän määrä liha, mutta sä oot 20 tai 21. Se 3D-efekti ei ole vielä päässyt, että sä tarvit pikkusen vielä sen runkoon niin takareisi, sitten selkään pieni semmoinen
paksuus vielä sinne ja pieniä detaileja, niin sit se on, tiedätkö, sit se on menoa, sit se on menoa. Et nyt siellä voi olla semmoiset 3D-möröt, jolla on niin kuin 15 vuotta enemmän kokemusta ja treeniä alla kuin Mikolla, niin siinä sä oot vähän semmoinen nuori alta vastaava, mutta kyllä sä laitat vittu hanttiin, sä tulet olemaan vitun kireä, se on niin kuin varma tässä vaiheessa. Kaikki ne poseeraukset näyttää hyvälle, mutta semmoinen pallomaisuus, niin sitä ei ole ehkä vielä päästy vielä rakentamaan, että niin kuin vuosi tai kaksi, niin se peli on ihan toinen. Et pitää muistaa, että tämä nuori kaveri, joka tulee, se tulee tekemään tuhoa siellä. Kyllä me kirkkaalle yritetään päästä. Niin onhan tässä vielä aika. On! Ja sä oot, niin kuin, Miko on tällä hetkellä niin kuin 6 tai 8 weeks out. Että me oltaisiin 8 viikossa kunnossa. Me voitaisiin jopa mennä tuohon kesällä niihin regionaalseihin, mutta me mieluummin ehkä tähdetään sinne SKL ja tehdään siellä sitten se paras näyttö, että ei lähdetä revittelemään nyt ja maraton eikä sprintti tyylisesti. Mika, sulla sellaiset sellaiset bodaustavoitteet, oletko sä ikinä niin kuin osannut sanoa, että onko tämä vain kisa kerralla vai onko sulla sellainen visio, että kyllä sä haluaisit tätä tehdä työksi tai olla personal traineri tai... Joo, siis kyllä mä ajattelin, että PT on ihan mukava, mutta sitten mä ajattelin, että saisi sen pro-kortin tässä muutamassa vuodessa, niin se on aika optimaalinen. Ja kehonrakennus on sitten se, siinä on, joo. Mikolla on genetiikkaa potentiaali siihen, että sä voisit olla niinku semmoinen pärjätä siinä lajissa. Että se on vähän surullinen juttu, että olit sä Miko esimerkiksi nuorena, sanotaan koulussa, niin olitko sä iso, vahva, ennen kuin niinku mitkä murrosieti tällaiset alkoi, olitko sä semmoinen niinku luokan vahvin tai iso kokosi hartekan pisin? En oikeastaan, mutta mulla oli isoimmat hauikstaan. Eli sä voitit kaikki aina kädenväännös, koska tätä mä ajoin takaa. Esimerkiksi mä olin aina luokan pienin, tai pienin malissa, sehän ihan semmoinen ruipelo, että musta ei olisi kukaan kuvitellut, että musta tulisi se kehorakentaja tavallaan. Että se ihminen, joka oli se tavallaan siellä luokan geneettisesti synnynnäisesti vähän isompi, vähän vahvempi jotenkin, niin niillä on yleensä sitten potentiaali, sit kuinka pitkälle voi päästä tavallaan tuossa bodauksessa. Toki myöskin se, että millaista elämää nuorena elää. Niin kun, jos sä elät urheilijan elämää nuorena, niin sitten kun sä alat siirtyä sen bodaukseen, niin sulla on urheilijan keho. Että sitten taas jos sä oot semmoinen hengailija, chillailija, niin jos et sä oot tehnyt koko sun elinjään aikana, kun sä kasvat nuoresta aikuiseksi, niin jos et sä sen aikana oot toteuttanut urheilua ja sun lihassolut ja kaikki hapenotot sun muut, mentaalisuus, ne ei ole joutunut vahvistumaan urheilun myötä, niin se on kanssa iso jarruttava tekijä, mutta miten sulla oli, Miko? Olitko sä niin kuin nuoresta asti urheilun mukana vai? Oon mä ollut aika urheilullinen, että mitä meillä nyt ala-asteella oli aina kaikkia, ja 7-luokalla vielä oli noita niin kuin Ruotsi-Suomi-otteluita, kun asui siellä rajalla, niin oli ihan hauska. Niin, mitä ottelu? Onko se nyrkkeiluottelu? Ei ollut, mikä ihan yleisurheilu. Joo. On mulla jotain ala-astepokaaleja ja yläastepokaaleja, mitä mä oon voittanut niistä. Miten sä kävit se missään muussa lajissa, kun sä olet 15-vuotiaana, alkoi se bodaaminen? Niin... No eihän siellä, ei siellä tuppukylässä ollut mitään. Naisia jahtasit vaan. No ei siellä ollut niitäkään. Siellä on muuta kuin hautausmaa. Ai saatana. No kyllä sielläkin voi tarvitsemaan pitää, mutta ehkä jätetään ne pois. Joo, meillä on Miko on valmistautumassa ja tosi innoissa, niin häntä myöskin tässä valmennan ja ajateltiin, että ottaa Miko vähän tähän podcastiin pientä esittelyä tehdä Mikolle ja lähteä sitä vähän luomaan pientä hypeä. Nykyään Miko asuu Tampereella, muutit Tampereelle, vähän uusia elämänkuvioita. Mikä sali on ollut sulla Tampereella semmoinen, niin kuin, missä olet tykännyt? No mä oon käynyt Lordedilla ja sitten tuossa PTV-kymillä. Obviously, ne kaksi hyvää siellä, okei. Okay. Niin, ja se on mä käynyt Powerhousella myös, se on ihan hyvä myös. Kerro näistä saleista. Miksi joku sali, miksi sä tykkäät, onko siellä ilmapiiri, onko se lähellä, onko se laitteet, ruuhkaisuus, mitä sä tykkäät? Puhu näistä, kerro meille. Koska mä no, Loaded on ehkä paras mun mielestä, siinä on niinku parhaimmat laitteet. Ainakin se, mikä on se pullover-laite siellä, niin se on ehkä... Onko se Arsenalin pulloveri? Ootanko, en mä sitä merkkiä kattonut, mutta... Mutta PTV-kymistä mä en jotenkin tykkää. Mä en jotenkin niitä laitteita sillä fiilaa niin paljon. Onko se vaan laitekysymys vai? Joo, se on vaan laitekysymys. Siellä se pullover-laite, en mä saa käsiä taivutettua sinne väleihin, tunke joka paikkaan.
Mä en tykkää myöskään semmoisista pullovereista, mitkä on just PTVllä on joskus yhden käden pullovereita. Mm. Mä tykkään vaan, että se on niin yhtenäinen ja mä sen rangan kanssa toimin eikä lähde kiertelemään. Koska siinä pulloverissa pitää vähän noja eteenpäin, että sä saat sen parhaan fiiliksen. Niin sit jos sä lähdet vähänkin puolilta toisin, niin se voi mennä vähän yksipuoleiseksi helposti se liike. Mä oon ymmärtänyt, että se Powerhouse-kymi, jos sä sanot, että sä siellä oot käynyt, niin mä oon ymmärtänyt, että se on vissiin vähän niin kuin kopio niin kuin jollain tasolla Temletsymistä, vähän niin kuin tästä Dorian Yatesin salista muistaakseni. Onks mä hirveän väärässä? Älä minulta ainakaan kysy. Mitä on niin paljon? Ei, mutta ootko kattonut ollenkaan, niin kuin, ootko kattonut Dorianin Blood and Gutsia tai tällä, niin tuolta tubesta? Oon mä jotain niin kattonut. Se meinaa, Tomo meinaa, että se on semmoinen kellari HC, joo, on. Joo. Sen tyylinen, sen yksinkertainen. Joo, on se sitten. Myyrmäessähän on kans Vantaalla, niin on just, vittu, siis se on ihan, sit tulee ihan Temletsymi, siis se on aivan se, missä Nyyssis kävi reenailemaan. Vissiin reenaili. Ei itse asiassa reenaa enää, mutta treenaili. Mutta mua kiinnostaisi kyllä Tampereella se Powerhouse. Killehän vissiin käy siellä. Niin ja Pekka Mykrahan käy, eikö käy? Joo, käy. No. Se Temple Gymissä, niillähän ei edes vessat toiminut tai mitään. Se oli vaan, että sinne salille vaan, että siellä ei ollut. Kyllä mun mielestä se voi olla HC. Niin kun, ja mitä mä niin kun tavallaan HC:ltä, millainen sali mun mielestä pitää olla, niin vapaita painoja, ja niiden pitää olla rauta, siinä ei vittua mitään muovipainoja, kilise ja se metallisoi, saa tiputtaa painoja, boom. Mutta se voi olla siisti, ne voi olla antiikkisia laitteita, mutta niiden laitteiden pitää toimia, ne pitää olla huollettu. Se, että jos siinä on vähän joku kangas repsutta, niin pehmustessa ei siinä mitään, mutta niiden pitää toimia, ne pitää olla huollettu, niin siellä on tönkköjä, että joku kirraa vastaan, ja se pitää olla siisti. Ei HC tarkoita, että se on niinku pölynä ja paskana, koska melkein vittu allergioita, mä vittu ollaan ihan allergioidessa eikä pystytä hengittämään, että, tai joissain salissa on vittu home tai jossain rakennuksissa, niin se käytyy. Tiedättekö, missä salilla, jos mä menisin Jenkkeihin, mihin mä menisin vittu ensimmäisenä. Kaikki menee tänne, missä Arska on reenannut ja kaikki. Ei, se on kolmen. Mä menisin ihan suoraan sinne vittu Matrixille, sinne vittu kunnon hiki luolaa, missä on kaikki satanan kolemänit ja kaikki vittu treenannut. Se oikeesti. Suoren on sieltä. Just se kunnon vittu se hikiloossi, minä meinaa kuolla saatana, kun siellä treenaa. Mä oon itse treenannut just sellaisella salilla aikana, treenasin monta vuotta vittu, mitään ilmastointia, ei mitään. 8 äijää vittu sellaisessa pienessä saatanan kopissa treenaa samaan aikaan vittu. Dude, se oli niin. Dude, tiedätkö minkä takia mun salinimi on Kiirastuli? Täällä mä ollaan, täällä kun on kesä, niin sit se on se 35-40 astetta siellä, niin se on 20 minuuttia saat siellä sisällä, niin sä et tee se intensiivisesti ja sit pet lepää ja illalla uudestaan koet 20 minuuttia. Se on silloin, kun on pahimmat lämmöt, niin jos sulla ei ilmastointi, niin sit se on ollut siitä välillä kuukausi kaksi. Että, ja sit muutenkin, jos on muuten paljon töitä tai tälleen, niin että se lämpö vie niin paljon energiaa muutenkin, että sit sä vähän jää ne treenit vähälle. Kyllä. Ilmastoinnilla, sit on tossa ilmastoitui saleja, niin niissä mä sit välillä käynyt sitten tekee pidempiä reenejä, jos niinku ei pysty tehdä kahta lyhyttä intensiivistä siinä omaa salilla. Käynyt siellä vähän tekemään mimmien kanssa guloa. Guloa? Mikä gulo? Gulo on niinku perse, niin. Peppu. Bumba. Bum bum. Bunda. Bunda on se portugaliksi. Bunda. Persä. Ne. Mut kyllä mä kävin, itse asiassa mulla oli se yksi treenikaveri täällä, niin sen kanssa kävin reenalle pakaraa, ja sitten se on itse asiassa se sama nainen on ammattilais MMA-ottelija, tai oli aikoinaan, niin nyt kun mä aloitin tätä nyrkkeilyä tekemään, niin mä just laitoin sille viestiä, että voisikohan se pitää mulle vähän jotain treeniä ja sparria. Ja siellä on hirveä kamppailu, iso kamppailusali, ja sanoin, että joo, ja täällä on kyllä sellaisia kavereita, jotka voi tulla sua vetää, tai tulla vetää pataa sulle rinkiä, kun pitää saada sparreja sisään. Niin sitäkin mimmiä tulee sitten näkymään varmaan noissa tulevissa VLOGeissa. Niin tulee olla hyvää settiä, vaan sanoa, vaikka kannattaa tsekkaa ne jaksot sitten. Että mennään niin sanotusti tuonne, no tänne salille, tänne Overall Gymille. Mekka, kato lukee. No niin. Sinne treenalle tosi nasta meistä kyllä. Varmaan ensi viikolla tehdään reissua sinne päin. Jotain mun piti sanoa just ennen kuin me puhuttiin persehommaa. Mistä mun piti sanoa? En muista.
Oletko nähnyt tuon mun nyrkkeilyhommia? Olen kattonut ja mä jotenkin äijästä saanut motivaatio. Mulla itsellä on ollut vitun pitkää toi, että halusin lähteä kampalla ja kokeilemaan. Ja sitten kun on ollut nyrkkeilijöitä valmennettavana ja sitten on jutellut niin kuin muiden, tuossa on yksikin mun hyvistä ystävistä lähtee just ottelemaan vaparissa, entinen prassijujitsuuksen harrasti ja tälleen, ja nyt se on treenailu vitu, ihan kaikki ammattilaisten kanssa tulee olemaan ihan vitu kova ottelu, niin siitäkin on tullut jotenkin sellaista motivaatiosta, mä oon sille, että vittu, pitäisiköhän lähteä itsekin oikeasti tuosta, mä oon kattonut tässä meikäläisen huudeella, niin tässä on niin helvetin halvalla, tuossa niin ihan melkein himahuudeella, niin on toi, jos lähtisi kokeilemaan vaikka jotain potkunyrkkeilyä tai nyrkkeilyä tai jotain, mua kiinnostaisi niin kuin just sen takia, että se potkunyrkkeily kiinnostaisi tai nyrkkeily, koska mulla on itsellä valmennuksessa ollut ihmisiä, jotka treenaa aika samalla treenimetodityylillä, millä mä treenaan tällä hetkellä, eli se pystyisi niin kuin yhdistää sen kamppailulajin niihin treeneihin. Siinä on ollut kyllä vaikeuksia mulle, että mä oon aika paljon jättänyt salijuttuun väliin. Eilen mä tein kolme sarjaa käsiä, ojentajia, hauiksia, mutta mä tein ne putkeen non-stoppina, paineen vaan luin. Mä en voi tulehduttaa mitään, koska sitten jos joku tulehdu menee domselle, mä pystyn liikkumaan, mä pystyn treenaamaan, mä pystyn tehdä footworkia, jos mun menee jotain täällä, mä pystyn lyödä, mä pystyn tehdä shadowboxingia, se pitää antaa lepää, se vetää kireeksi. Eikä mä oon nyt tehnyt sillä, että mä teen tosi vähän usein, niin kun, että mä saatan tehdä vaikka rintaa pari sarjaa, that's it. Mä oon tehnyt semmoisia 60 sekunnin sarjoja, mä teen 60 sekkaa treeniä, 60 sekkaa lepoa, että mä pidän sen lepoa minuutissa, ja mieti kulmassa otuu 60 sekkaa. Mulla on 30 kilon tanko, mutta mä teen 60 toistoa. Teepä 60 toistoa kulmassa otuu sarja. Teepä niitä kolme putkea minuutin palautetta. Se on aika uudenlaista erilaista ärsykettä tavallaan. Mä yritän nyt tavallaan kompaktoida mun fysiikan. Esimerkiksi kun mä aloitin, tää oli mun nyrkkeilyasento, tälleen. Mut nyt mä vedän kompaktiksi, niin nyt ei tule enää isku naamaa, kun mä vedän tälleen, että tuu läpi. Tiedätkö, mä saan kyynärpät yhteen nyt, mä oon työskennyt ton kanssa tosi paljon. Ja mä oon saanut ylläpidetty fysiikkaa, kyllä mä katon ilta sitten, niin mä oon sellainen niinku, nice. Tiedätkö, se näyttää edelleen niinku hyvälle ja rasvapalaa. Mä syön joka päivä, joudun syödä jotain pizzaa tai mä oon syönyt karkkia, jäätelöäkin yksi päivä. Vastainkin mä saan vittu syötyä kaloreita, koska mulla on kaksi kovaa intensiivistä treeniä. Kardio, intervallia sekä painoharjoittelua. Ja sitten vielä keskushermosta rasitusta tai muutamasta kovasta säkkiraundista. Se kulutus on järkyttävä. Se on ihan järkyttävä. Niin pitää vaan lappaa kaloreita. Ja sitten kun mä haluan itteni superkireäksi, mä vaan lopetan pariksi kolmeksi viitoksen lappaamisen, tiedätkö, ja syön pari omenaa tai jotain siihen tilalle, niin lähtee aika nopeasti se fysiikka kiinnostumaan. Mutta mulla on itsellään toi ohjelma, millä mä aloitin, niin toi ohjelma mä lähdin rakentamaan niin käytännössä silloin niin kyykkyhaastetta varten, mutta sitten se osoittautui, että se on ihan saatana hyvä ohjelma niin esimerkiksi just sellaisille, ketkä harrastaa nyrkkeilyä ja tälleen näin, koska siinä ei ole, niin kuin, siinä ei ole mitään, millä mielettömillä raudoilla tarvii niin treenata, ja siinä on niin kuin, yksi sama toistomäärä, mutta useamman kerran, niin kuin, ja sitten treenit tulee vaihtumaan erilaisiksi, että siinä ohjelmapaketissa, niin siinä on niin kuin, A, sitten siinä on B ja sitten siinä on C, niin kuin, eri treenityylit, mutta mä tuun nyt muokkaamaan, että kun mulla on nyt ostanut tosi monito-ohjelman ja on ollut valmennettavia, niin mä tuun päivittää tämän ohjelman, niin ne, jotka on ostanut, nehän saa sen päivitysohjelman niin kuin ilmatteeksi multa. Niin mä tuun tekemään nyt sen osion siitä, mikä sopii äärettömän hyvin esimerkiksi just kamppailulajin harrastajille, niin mä tuun tekemään siihen osioon entistä enemmän sellaista aerobistreeniä, koska mä huomaan, että mä tarviin itse sitä, mulla on ihan vitusti ollut nyt viime aikoina voimantuottotreeni, ja mulla kärsii nivelet ihan, siis mulla menee aivan tukkoa kaikki, ja siis kun mä tykkään itse siitä, että mulla on aerobinen kunto helvetin hyvä, mulla tulee hyvä fiilis siitä, niin kun, että saa happea ja pystyy liikkumaan, liikkuvuus on hyvä ja kaikki. Mua vituttaa, jos on sellainen jäykkä. Mä oon nyt kokeillut ensimmäisen kerran liikkeitäkin. Nyt mä jotenkin taivun jo vähän, että joo. Mä kumminkin entinen telinevoimistelija ja kaikki. Joo, niin. Siis mä vihaan sen, mä en tykännyt kehorakennuksia, tai siis kehorakennusfysiikka.
se tuntuu hyvälle. Sulla on koko ajan hyvä olla sellaisessa massassa ja paineja ja koko ajan sä katot, sä niin kuin näet, sä kiksejä, kun sä näet itse peilistä. Se on aika siisti juttu, tiedätkö? Tai me tiedetään, kaikki kuuntelijat ei välttämättä sitä tiedä. Mutta se on, eikö se on, no, yleensä ihmistä, joka ottaa vaatteet pois, ne tykkää, miltä näyttää, mutta mieti, jos on se, että holy fuck, mä näytän hyvälle, niin se on aika kiva fiilis. Siinä on hyvä olla sen kehorakennusfysiikassa. Mutta mua aina vitutti se, että heti kun sä astut sen kehorakennusfysiikan kanssa salilta ulos, siellä salilla saat jumala. Saat jumala, saat se huippu siellä, kaikki katsoo, okei, mä en ole tasolla. Mutta sä astut sieltä salit ulos, sä et pysty tehdä mitään, sä et pysty juosta, sä et pysty kantaa ihmistä, koska sä sun lihasmassa piiputtaa sen nopeasti. Niin sitä mä aina kärsin tavallaan, että oli hieno fysiikka, mutta heti jos joutui jotain tehdä, ja sitten oli muutenkin koko ajan tosi varovainen, että mä en halua loukkaa itteensä, niin sitten oli koko ajan, että mulla oli hieno keho, mutta mä en oikein pääse niin kuin tavallaan käyttäessä, koska pelkästään jos tapahtuu loukkaantuminen, niin sitten sä et voi tehdä sitä. Mutta nyt mulla on itsellään se onneksi, niin kuin, se on niin kuin paras juttu tässä, kun tavallaan lopetti kehorakennuksen, että ei ole sitä pelkoa niin paljon siihen, ja mä jaksan juosta, mä pystyn tehdä, tiedät, se asia, mitä mä en ennen ole pystynyt tehdä, ja mä oon edelleen yli 100-kiloinen kyllä, mutta kun vaan se treeni on muuttunut aika lailla kardioksi, kestävyyttä ja liikkuvuutta painottavammaksi, niin antaa erilaista semmoista niin kuin mielihyvää toi keho, ja on ollut hauskaa kyllä. Mites Mikolla, onko sulla joskus kiinnostusta palata kamppailuihin? No en tiedä, katsotaan sitten 30. Niin, mä menen sen. Tein 10 vuotta vielä. Ja... Kävit sä niin, Miko, silloin kun sä harrastit potkunyrkkeä, niin kävit sä ihan otteleen? Niin... En mä käynyt, mä harrastin vähän aikaa sitten. Joo. Sain niin paljon turvaa sen parreissa, niin mä lopetin. Ja sitten tuli kaikki koronat ja kaikki tuli siihen päälle silloin. Niin. Niin. Herra jeesta, se ei sitä pitkää aikaa sitten. Miko aloitti koronan, se on Suomen raskaassa edes, meidän olisi voittaa kultaa. Oho, mä paljastin tulevaisuuden, sori. Mutta joo, mäkin itse käytin katsomassa tuossa just täällä Brasiliassa Toni Hakalan otteluun. Niin kaikki ne muut ottelut, mitä siellä oli, niin mä olin koko aika sillä, että vittu tää on siistiä katsoa, huijaa mätkikää turpaa, tiedätkö, semmonen. Mut sit kun Toni otteli, mua ahisti, mä pelkäsin. Siis aluksi se näytti hyvälle, mut sit yhdessä vaiheessa Toni sai aika paljon osumia päähän. Niinku sen tokan erän jälkeen se sai kyynärpäät, se naama oli hauki, ja Toni sai joku aivotärähdyksen, se oli ihan sellainen kassalla, vaan se meni semmoinen zombitilaa vaan, tiedätkö. Niin mä katsoin, silloin mulla samalla, että ai vittu, toi jotain pahalle, tiedätkö, kun kaveri sattuu, tiedätkö. Oli silloin mulla, niin kun, silloin mä mietin hetken aikaa, mä en tiedä, haluanko mä sittenkään tätä vitun nyrkkeilyottelujuttuu tehdä. Silloin mä aloin niin ekaa kertaa miettiä, että mä vähän niin pelkäsin, mutta kyllä se siitä alkoi häipymään kanssa, että se on brutaalia, kun mennään mätkiin toisiin pataan. Mutta se oli aika hurjaa katsoa, kun Toni on kamppaillut nyt niin yli 25 vuotta, mitä ikinä 30 vuotta melkein tässä. Niin se, ja sitten se on tapelu siis selviytyäkseen hengissä vankilassa Brasiliassa. Et se on siellä ollut sellaisia matseja, että okei, jos mä tämän häviin, niin se oli sitten siinä, tiedätkö? Niin kuin, että semmoisia ottelut ollut kanssa, niin toi, että semmoinen hammassuojat päällä kehään, missä on tuomari, ja sä voit taputtaa, niin peli on poikki, niin toihan Tonille vaan luksusta, että se ei ota sitä niin vakavasti. Mutta kun Toni oli siinä matsissa, tiedättekö, ja se sai nyt osumi päähän, se siellä vähän tärähti aika kovaa. Mä huomasin se, koska mä tunnen Toni, mä huomasin, että nyt se oli niin kuin vähän sellainen tälleen. Se vastustaja, se olisi ajattelin varmaan, että se vastustaja varmaan kelasi, että kaikki muut äijät olisi tippunut, lopettanut. Mutta miten tämä tyyppi edelleen pystyisi? Ja Toni vaan jahtasi sitä, kun kissa ihminen, tiedätkö, se jahtasi vaan koko ajan. Sitä se tyyppi vaan meni pakoon ja se niin kuin, sä näit kauhun sen ihmisestä. Tämä näkyy itse asiassa mun V-logissa, kun me kuvattiin se jakso ja kuvattiin se ottelu. Se näkee siinä jaksossa, että sen ottelijan, se vastustajan ilme muuttuu loppupäivä. Se on, mitä vittu, tämä niin se oli ihan piipputtanut loppuun, sillä oli energiaa. Se yritti vaan selviytyä tavallaan siinä ja pelaa aikaa se vastustaja. Se niin meni ihan niin kuin, sen Tonin zombie-moodi meni ihan siellä niin tunteisiin sitä vastustajan. Se katsoi, että ei helvetti, että mikä tätä ei jää vaivaa, miksi tämä ei tipu, mitä helvettiä. Ja se oli tasapeli sitten vielä, että se oli niin tasainen se matsi, että kaikki oli silleen huhhuh. Ja kun se matsi loppui, ne molemmat vaan tipahti siihen maahan. Ei edes lähtenyt, jee, vaan ne molemmat vetää ihan paskana. Se oli tosi hurja ottelu. Mä menin katsoa Toni sen matsin jälkeenkin. Se oli ihan se, tiloissa siinä vielä. Vaikea tietää, miltä tuntuu tuommoisen matsin jälkeen, kun tulee niinku noin paljon osumia, raakoja osumia. Mutta mä katsoin silloin sitä touhumassa, että vittu, tää on raakaa peli. Mutta se oli MMA:ta myöskin, että nyrkkeily on vähän sitten cleanimpi, ehkä semmoinen herrasmismaisempi vielä. Mitä Miko, äijä vissiin striimailee? Jotenkin en mä striima.
Mä ajattelin, että pitäisikö alkaa striimaamaan. Mä ostin tuommoisen halvan pelikoneen tuosta. Ja, mä mietin, kun mä kattelin sun kuulokkeet tuossa noin vähän, että ne loisti siihen sävyyn. Että joo, nähdäänkö Jonne kuulokkeen? Ei, mä oon CS vaan pelannut kotona, jos se on tekemistä. Ja niin. Ei jaksa, no. ei jaksa lähteä kaupunkiin viihteelle, niin voi vaan pelata kotona CS. No niin. Mun mielestä toi on vitu hieno juttu, toi striimaaminen. Tai niin kuin mäkin striimasin tälle ja oon tehnyt sitä. Oli tosi kova suomalainen striimaaja silloin aikoina, jotka ehkä tietää. Mut se käsitys siitä, että sä voit, ja susta voi tulla niin kuin miljonääri pelaamalla videopelejä. Ja tekemällä showt, että sä oot niin hyvä, jossain vittu pelissä, mitä jengi pelaa pleikkariin niin huvikseen, mutta mitä jos sä voit tehdä siitä sun kivasta pelihetkestä itsellesi ammat ja sulle maksetaan jopa miljoonia, niin mun mielestä toi on vitun huikea. Okei, se tulee sitten striimaamisesta, mutta on niitä pelityyppejä, jotka vaan pelailee ja voittaa turnauksia, niin se on aika vitun coolia mun mielestä, niin kuin, millaisia mahdollisuuksia on annettu. Tai sitten, että saa rahaa sille, kun tulee joku testorakeet sieltä ja hakkaa joku näppäimistä paskaksi ja porukka klippaa se jonnekin someen. Ja... Jep. Mutta on kyllä, striimaaminen on kyllä hieno homma mun mielestä. Ja... No. Niin kuin Niko Saarinen striimaa, kun se kiroilee ihan vitusti siellä. Ja... Onko se hintti? Joo. Ei vittu. En kommentti, ai vittu. Ei, mulla tuli se miesten wellness vaan mieleen. Ei siinä mitään, se miesten velle, se oli siis ihan erittäin komea mies, ei siinä mitään. Joo, niin kuin, että, ei mutta, kai siinä. En mä, niin kuin, mä, jos kun mä, olin, kun mä ajattelin kehorakennusta ja mä näin sen vielä silloin kehorakennuskisan kaudella, niin mä en haluaisi esiintyä samalla lavalla tollasen kanssa. Kukin saa olla transuja ja mitä ikinä, ei se ole mun seksuaalisuudesta pois, ja mitä ikinä kukin tekee tolleen, niin ei se vaikuta mun elämään, mutta jos mä oon joudunut samalla lavalla, ja mun laji on kehorakennus, se on se ensimmäinen laji, että miehet rakentaa lihaksikkaan patsasmaisen fysiikan, ja me mennään pullistelemaan patsasmaisesti, ja se on se juttu, niin sitten tuohon aletaan niin homoille ihan kirjaimellisesti, sitä homoilua mä nyt en Niko, oikeasti jaksaa. Niko, se paljasti nyt meille itsensä, että se lopetti kehorakennuksen just ton takia. Niin. Äätkä siirtyy kohtaan lajeihin mieluummin. ei ole miesten wellnessiin siellä. Niin se oli just sen. Joo, niin. Make sense. Mun. Jos te tarvitte lisää lajeja, niin miksi te ette tee sitä miesten fitnessä, missä ne joutuu tehdä temppuja, akrobaattisia temppuja? Se on vitun paras laji noista kaikista, niin kuin se, missä Pajulahtikin saa. Sehän on, niin kuin, se on mun mielestä kovempi kuin kehorakennus. Ne joutuu vittu tehdäkin sen jotain vielä. Niin kuin, että se on niin kuin HC-laji. Et yritäpä kisakunnossa lähteä vetämään voltteja tai yrittää saada volttikunto ja kisakunto samaan aikaan. Se on aika HC. Mut mun on pakko sanoa se, että sori kun keskeytän, mutta minkä takia niin esimerkiksi mulla on homoja, mitään hermafrodiitteja sun muita, mitään vastaa. Mutta se, että jos on alkukantaisesti... Olkaa valmiin klippaa tämä seuraava, tästä tulee hyvä. On alkukantaisesti niin oikeasti rakennettu vittu kehorakennus, tälleen näin, mistä se on lähtöisin ja diipadabadaa. Minkä takia, kun on yleistynyt, kun on tullut niin sanottu uusi sanamuoto queer, niin miksei tehdä erikseen oikeasti sellaista messutapahtumaa, mikä on queereille oma fitness-tapahtuma, missä on queerit kilpailemassa, jonne sit voi oikeasti mennä ne niin kuin, ja tälleen näin, että se on niiden oma se tapahtuma. Tiedätkö, eikä se ole mitään syrjää? No. Koska niitä ei ole tarpeeksi ja se ei kiinnosta niin paljon, että sinne on rahaa, koska kehorakennus on kaikista arvokkaan lainoista bodauslajeista, missä niitä rahaa ja näkyvyyttä, niin sitä pitää hyötykäyttää, koska se tuo niin paljon ihmisiä, että saadaan tietoisuuteen noin pienemmät lajit. Eli kehorakennus hyväksi käytetään vaan siihen, että saadaan noin muut lajit niin sekaan. Kyllä se on ihan kiva juttu, että kun laji kasvaa ja fysiikot on erilaisia, no joo, mä ymmärrän eri kategoriat tai niin kuin tällaiset, mutta niin kuin sitten vähän ehkä naisillakin se on mennyt siihen, että niin kun pitää olla 10 eri kategoriaa jokaiselle tyypille. No, mä ei ole mun juttu tuo naisten puoli niin paljon, mutta kuitenkin vähän. Niin ei ainakaan vielä. Mutta mun on pakko sanoa tostakin, että kun mä just juttelin tuosta ylipäänsä tuosta... Comeback 40-vuotiaana naisten sekä. Tai miesten velmeksi. Joo. Niin kun mä puhuin ylipäänsä, niin kun tuli keskusteltu ystävän kanssa just tuosta, että
että minkä takia koko aika kun väheksytään tiettyä niin kuin seksuaalista suuntautumista, väheksytään värejä, esimerkiksi oot sä musta, oot sä keltainen, minkä värinen. Sitten puhuttiin näyttelemisestä, niin kuin just sitä, ja sitten yksi ystävistä just selitti, että minkä takia niin kuin Hollywoodissakin, että nykyään se on niin kuin Hollywoodissa, se on tärkeää, että siellä on yksi, siinä on se sarja tai leffa, siellä on yksi homo, siellä on joko tyyli, joku transu, sitten siellä on yksi kiinalainen, yksi intialainen, yksi musta, sitten siellä on valkoista ja tälleen, jolloin ei tapahdu sitä, että ketään syrjitään, ja se olisi sitä niin kuin, että se on niin kuin aika pitkälle mennyt tuohon. Mun oma mielipide on niin kuin, varsinkin niin kuin näyttelemisestä, jos on alkukantaisesti joskus rakennettu vaikka joku James Bondi, niin kuin, että se on iän ikuisesti ollut se James Bondi, on ollut valkoinen, niin miksi se nyt yhtäkkiä pitäisi olla joku Morgan Freemanin näyttelemässä tyyliä James Bondia, vittu. Niin kuin ihan oikeasti. Eikö Spider-Man niin olisikin musta? That makes more sense. No mutta se on jo, sehän on animaatio Spider-Manin musta. Mutta on. Se, kuka tämä Marvelin piirtäjä nyt oli tämä? Mikä Lee, mikä se oli? No sanotaan. Oliko se? Joo. Oliko se Stan? Ei se Stan Lee. Oliko se Stan Lee? Voi vittu, nyt ei voida olla näin noloja tässä kesken lähetyksen, come on. Miks on Stan Lee? Musta olis mun väärin. On, Stan Lee, kyllä. Joo, joo. Niin se sanoi, että se tarkoituksella teki siitä sellaisen, että se voi olla kuka vaan. Että se voisi basic, no ei nainen, ei voi olla, koska olisi tissit, mutta tiedätkö, että se on niin kuin, sen etnisyyttä ei tunnista, että se on full mask. Että se teki tarkoituksella se, että se jätti niin kuin ihmiselle arvailuvaraan sen. Niin se kuoriutuu sieltä ja tulee sitten miesten wellness sieltä. Miesten wellness. Entäs mä menisin kisaamaan siihen? Olisiko? Mä oon sanaton. Ei sulla ole Mikko sori, mutta sulla... Mä lähetän sulle kuntokuvia ei, sitten. Sulla ei ole tarpeeksi hyvä takareissi siihen. Sä tarvit enemmän takareita, niin naisilla on isommat takareet, sä häviäisit siellä vielä. No oota mä äkkiä teen ne nopeasti. Mä en kyllä epäillyt sitä. Ettekö sä tekis? Se on seuraava projekti kanssa. Meillä jatkuu sitten Mikolle kunnon massatakareidet. Siitä on kyllä. Ja perse. Ja siis selkän paksuta, mave. Et niin mave ja sitä, niin se on, sit se on niinku 3D jo. Kaikki, koska ne kädet ja olkapäät on. Ja se on kyllä hyvä tulos. Joo, taas tää penkki. Joo, se on tuossa tommosen vitun mikkihirien penki, saatan. Et saa enää mikään vitu äijässä painat aika helvetin paljon. Käytettykin semmonen. Tää vettää ihan vinnoa, kun tällä alkaa keikkumaan. Tiedätkö mitä, jos toi käytetty, niin tiedätkö mitä tuo penkillä on tehty? Joo. Siellä on pari, se jo mä en tiiä. Joo, mun lääkäri kertoi, kun mä menin näyttää mun persesakku kukki jotain. mä en oo haistanut kuitenkaan tuota penkkiä. Hei, mulla Mikko pakko kysyä sulta, että fanitat sä Hulk Hogania tai John Cenaa tai jotain näistä? Mä mietin tuota sun paitahommaa meinaa. Siitä on tullut aika suosittu tää TikTokissa. Mikä paitahomma? Miko vetää somessa, niin se vetää aina tuolla TikTokissa, niin se repii aina paidan vittuun ja se on heittänyt sen sinne jonnekin Tampereen järveenkin vittu sen paidan. Ja sieltä jengi kommentoi jo silleen, että joo, roskaa, mistä vittu, että miten joku jollain riittää noita paitoja noin paljon vittu? Paljon ne maksaa 3 euroa, 2 euroa. Sitten se kirjoitti sinne vielä, että laittaa siihen videolle, että lähettäkää uusia paitoja lisää. Joo, tein mä tänäänkin 3 videota. Tai paitoja rikki. Ei paitoja, ei. Kyllä se edellinen sai. Miksi sä laitat niitä vaikka Instagramiin? Mäkin voin katsoa ne. Sä levität Instagramiin. No. Laita Instagramiin vitu ääliö. Levitä joka paikka. Hei, no mitä jos TikTokin bennetään? Joku suuttuu, sun TikTokin viedään, siinä meni taas se kaikki. Elikkä levitä, no ei se haittaa, sitä aloitetaan uudestaan. Niin, mutta levitä. Tee monelle kanavalle, se on hyvä.
Mä en esimerkiksi tiedä, mä en ole nähnyt näitä. Mä olisin voinut jakaa niitä hauskoja klippejä mun somessa ja saisin lisää seuraajia. Eli jaa. Monelle... Kyllä mä sain tulla yhdelle. Yksi video, niin sille tuli 400 000 näyttökertaa. Oho, vitun kova vittu. Mikä video? Tää, missä mä laitan, että käyt kakalla ja kaikki ei tullutka. Mikä vittua? Se on 34 000 tykkäystä. Oho. No vittu. Paljon se on seuraajia jo? Mä en oo nyt kattonut näitä. Ei, mulla on... No... 1400. Pitää tehdä yhteis... toi liveä ja sähän kyselit. Mä oon tehnyt yhden liveen mä tein, jossa mä revin paitoja. Tää on tää live-lähetys. Mulla on 10 paitaa tässä, mitä mä revin teille. Sittenhän yksi Tinder-mätsi tuli laittaa Tinderissä viestiä, että monta paitaa revit liveessä. En ole sen jälkeen tehnyt tommosia liveä. 50 senttiä vittu kappale. Ei ole paljon multa pois. Mut siinä on hyvä, siinä on hyvä tota, sponsori joku. Yhteistä kumppania, hei no okei, alapa repii meidän paitoja aina, että aina sulla on se meidän paita, miksi tuosta aina noita, koska ne on noin hyviä. Siinä näkyy näkyvyyttä aika paljon. Niin paitsi, että mennään aina rikki. No niin, mutta, ei, mutta hei, laitatteko niin. Jollekin vitun kalliille firmalle, että se ei olekin tällaiselle, mikä myy ihan saatanan kalliit paitoja. Sanoitte, että olisiko teille tota, niin sponssaa mulle pari tuollaista paitaa, mä haluaisin kokeilla, että miten hyvin ne repee. Voi olla tuote kuin tuote. Se voi olla, Miko voisi olla sellainen kuin ammattilaisrepiä. Ihmiset voisi lähettää tuotteita sille, että se vaan koettaa repiä, mitä ikinä on. Joo. Mä teen tuosta omaan brändiin itselle, että mä vaan ammattirepiä. Tuutuspäissä aina siellä. Naama ihan punaisena trembolonessa. Perkäli, stop! TikTok-repiä, vittu. Mä aloitin se sillä, että mä revin yhden paijan niin salilla. Mä kuvasin se TikTokki. Oi voi. Sitten se lähti siitä. Sitten mä tein sen yhden videon. Tuota, niin sille tuli 100 000 näitä. Nyt sillä on 9 000 tykkäystä. No, mutta tiedättekö te, millä mun räjähti aikanaan TikTokki, vittu? Millä videolla? No. Se, että mä soin vittu chikitan banaania, mä sanoin syökää banaania, se kasvattaa pattia vittu, ja sit mä pullistin mun hauikseen hississä, niin vittu se keräsi 200 000 melkein näyttökertaa se video. Sit jengi oli silleen, että onks tää battiäijä vittu, tää joka sanoi, että heittää se oikeesti sen pala esille vittu, että syö banaania, se kasvattaa pattia, sit tuli jengi oli, että battia vittu, tää on tää äijä, tää battia. Eikö TikTokissa aika paljon nuorempaa jengiä? On. Joo. Mutta Omelek TV, hän vittu, niin sinne niin, vittu, se on vielä nuorempaa, vittu. Mikä? Joo, Ome TV. Ome TV. Vittu, me oltiin kerran, me ollaan pari kertaa oltu Broidin kanssa Ome TV:ssä ihan jurris, vittu. Me ollaan menty sinne, me ollaan vittu se striimi pyörii. Täällä lapsia. Me ollaan joutu kahviin mukaan siinä, niin vittu, me oltiin kerran ihan jurris siellä. Niin... No, siellä oli joku sano tälleen, mä sain siellä nimeksi, mä sanottiin Ome TV faijaksi, vittu. Ei vittu, faija on täällä, vittu. Sitten siellä oli, kun me oltiin jonkun aikaa, ei vittu, toi on mölkky, vittu, onko se mölkky? Ei saatana. Se oli kyllä vittu, se on oikeasti, se on ihan crazy paikka. Mä muistan, kun me oltiin ensimmäisiä kertoja käytiin, siellä oli se yksi jätkä, joku striimityyppi, joka tuli ihan vitu suosituksi siellä, joku Arska. Nykyäänhän se on se jätkä joku, onko se 1920, ihan helvetin tunnettu striimaaja. Niin, vittu, silloin kun me käytiin siellä, silloin kun me aloiteltiin, tehtiin jonkun aikaa Broidin kanssa, käytiin siellä, ei niin julkaistu tyyli, jotain pikkuklippejä, ehkä nytkin TikTokkin. Vittu, muistan, kun mä selailin tällainen, niin yhtäkkiä joku tuli siihen mun screenille, vittu näytti oman munansa, vittu. Mä olin, että joo, moro. Ei vittu. Joo, no nyt tänään, mitä mä tein TikTokin salilla, kun kävin, niin sitten joku vaan kommentoi, käytkö salilla? Sitten joku kommentoi sille, että se pelaa sulukapallo. Hei, mutta niihin mä sanon sulle suoraan nyt TikTokissa, sun kannattaa vastaa niihin. Mä oon huomannut nyt, että... Videolla. Joo, videolla. Joo, niin mä aloinkin laittaa, kun porukka laittaa tätä mitään goofia, podaaria kaikkea, niin laitoin vaan goofia ja soundit soimaan siihen. Mä oon vastannut nyt niin vitusti, mä oon ruvennut tekemään tuolla sitä, että kun mulla on hirveästi tullut roinaamisesta vittuilua,
Sitten mulla on tullut ja mun jostain saliliikkeestä, niin tänään joku oli laittanut kommenttia, että teit tätä hauiskääntöä tuossa istuen tuolla mutkatangolla ja sit sä lasket sen tangon siihen reisille, niin siinä ei ole mitään kunnollista pitoa, vittu. Mä olen, vittu, sinä sun pitos, vittu. Mä lauloin sille ukkonnoa biisinä niin kuin vittuuluna takas silleen niin, että omilla sanotuksilla, niin jengi vaan repeili, vittu. Mä oon nyt 3 videoa tehnyt silleen, että mä oon vastannut takas niin kuin laululla. Mä tein Nylon Beatin biisistä, bla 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 bla. Sitten mä tein... Tosta, mikä toi on vittu tää, joka laulaa, tai sinä vain se laulaa, mikä helvetti sen laulajan nimi nyt on. Vittu, kun mä en muista. Sanokaa nyt vittu tää laulaja. En mä tiedä. Ketä on? Vittu, täällä on joku kirjoittaa, että etteikö te nyt tiedät sitä ihan saleen, mun on pakko katsoa se, ketä se laulaja. Mut tiedättekö te, kuinka tyhmä juttu toi? Hauski! Se, että ihminen vaikka ylipäätään menee johonkin someen tai mihin tahansa, ja kirjoittaa vaikka, että hei, sä et tee tätä hauiskääntä, miksi et sä tee tätä. Mistä se kaikki johtuu? Se johtuu ihmisen huonosta olosta. Sillä on hirveä tarve tulla, koska yleensä, jos sä kirjoittaisi niin tavallaan vittuilu mielessä, että sä et osaa tätä, että sä oot ihan perisestä. Että ihminen käyttää energiaa siihen, mistä se syntyy? Se syntyy täysin siitä, että sillä on itsellä joku huonosti, sillä on joku huono mieltä, ja se haluaa painaa jotain alaspäin, että se tuntisi itse olonsa niin alhaiseksi tavallaan. Koska jos sulla on kaikki hyvin, ei sulla vähempääkään kiinnosta, mitä joku tosta tällainen tekee. Miksi sä niinku reagoisit? Ei se paska ei mene ikinä niinku alaspäin, vaan ylöspäin. Niin se on, mietkää, kuinka paljon tuota tapahtuu ja kuinka paljon ihmisillä oikeasti on huono olla. Niin kuin, että mistä toikin niin kuin johtuu, että ihmisillä on niin helvetin huono olla, että valtaosa ihmisistä on semmoisia ihme kitisijöitä. Kato nyt, mitä tavalla tuossa, no ei jaksa sitä aiheessa ehkä sen enempää mennä, mutta eikö tuossa Suomessa ollut joku koulua muutakin? Niin kuin, että oli, joo. Ihmiset käyttää aika huonosti nykyään, jos katsoo vaikka tätä sosiaalista mediaa, mitä ne niin kuin kirjoittaa siellä sun muuta. Mäkin saan varmaan viikoittain viestiä, että sun pitäisi kuolla pois. Mitä jos tällainen viesti laitetaan ystävällä kouluampojalle, niin kuin, että niin kuin ihmiset, jos lapset käyttäytyy tolleen, niin en yhtään ihmettele se vittu luodit lentelee, tiedätkö? Niin kuin, että... Toikin on kiusaamisjuttu vissiin ollut toi. Joo, oli se. Niin, että tota niin, mut toihan nyt vittu, tästä on niin kuin, mä oon nyt itse mahdollisesti lähes rakentaa tässä näin niin kuin, on ollut jo puhetta niin kuin sosiaalisesta mediasta yhden henkilön kanssa, joka on tosi kiinnostunut, ja sitten siihen olisi tulos muit messiin, niin tällainen niin kuin vertaistuki, vähän niin kuin ryhmä, missä kasattaisiin niin kuin oikeasti siitä sellaista poppoota, että pystyisi tukemaan niin kuin kaikella tavalla siihen mieleen liittyen, koska ja sitten tultaisiin tekemään videomatskua sun muuta, että, koska toi on niin vitun paskaa tässä Suomessa toi, että kun tuohon mielenterveyteen ei panosteta riittävän paljon, että on varaa ostaa vittu monen sadan tonnin vittu panssarivaunuja tai monen miljoonan panssarivaunuja, millä ei tehdä tällä hetkellä hevon vittuakaan ihan suoraan sanottuna, niin sen sijaan, että ihmiset vois paremmin. En mä tarkoita sitä, että välttämättä se kallonkutistajalla keskusteleminen olisi se niin kuin paras vaihtoehto, mutta se, että vittu olisi edes vaihtoehto, että pystyisi vaikka rakentamaan jonkun tuollaisen vertaistukijutun, missä olisi oikeasti sellaisia ihmisiä, jotka sitten on kokenut, vittu, vertaistuki on se kaikkein parhain tuki oikeasti, ne ihmiset, jotka on kokenut sen mielen helvetin ja taistellut sen läpi sen helvetin, niin nehän on parhain tukiverkosto oikeasti tuossa kaikessa. Ei, niin kuin, mä voin ihan suoraan sanottuna, että ei vittu lääkäri ole paras vaihtoehto oikeasti. Lääkäri, jos esimerkiksi meille ihmisille, mulle ja Timolle esimerkiksi, jotka ollaan käyty vittu kaiken maailman hormoneja vittu läpi, mulle niin kuin on tullut aikaisemmin ainakin, niin kun mulle lääkäri ruvennut sönköttää jostain hormoneista, että joo, tiesit jo tätä ja tota ja tota, niin mä oon sanonut suoraan lääkärille, ootko itse käyttänyt vittu? Onko kokemusta? Että älä tuu vittu mulle länkyttää, kun et tiedä hevon vittuukaan. Sä oot lukenut jostain tuolta netistä, että tää aiheuttaa tota. Että vittu, jos sulla ei ole itselläsi henkilökohtaisesti kokemusta, niin älä sä vittu lässytä mulle yhtään mitään. Että se on niinku mun mielestä, se on fakta, että mua vituttaa lääkäreissä just se, että ne tekee jo hyvää, mutta niillä vaikka niillä on se tieto, mutta niillä ei ole sitä kokemusta. Että se on. Joo,
sitten se on aina se, että jos sä käytät steroideja, niin sitten se on aina se, että sä tulet kipeäksi. No joo, ei yhtään ihmettä, kun sä käytät noita. Tai kun sulla käy... lopeta käyttäminen. Niin, sulla tulee pääsärky, niin se on aina aika, no joo, ei yhtään ihme, kun sä käytät steroideja. Niin, se on aina toi. Ja ihmistä aina... No arvatko, no otetaan, mun on pakko sanoa tää. Mä en pääse terapiaa sen takia, kun mä käytän omatoimisesti testosteronia. Niin mä en pääse terapiaa sen takia. Mun oma psykka, tämmönen isompi psykiatri on sanonut lääkäreille ja näille, että hänen on lopetettava testosteroni, niin sitten hän pääsee. Mä sanoin, että mitä vittua niin kuin ihan oikeasti. Mä juttelin sairaanhoitajan, mä juttelin lääkärin kanssa, ne puolusti mua, niin kuin, ne oli mun puolella. Mä sanoin, että mitä toi vittu länkyttää, toi oikeasti toi ämmävittu äijä, kuka saatana onkaan, mä oon ikinä nähnyt kyseistä ihmistä edes, höpötetään vaan siitä ihmisestä. Mä oon sanonut suoraan, että vittu, että kun se ei tiedä ollenkaan, mihin se olotila menee siitä, että niinku, et, mä oon käynyt 2 kertaa sen vaiheen läpi, että kun mä oon yrittänyt saada korvaushoitoa itselleni, ja nyt mä uudelleen yritän sitä samaa vai? Että mä vittu lopetan, mä oon semmonen 9 kuukautta, sit katsotaan silleen, niin testosteroniarvot vähän nousi, ne on siinä 11 paikkeilla, niin ei kato voida kirjoittaa korvaushoitoa, kun on 5 raja vittu siinä rajoilla. Niin mä olisin, että en mä vittu jaksa tommoista paskaa, ihan oikeesti. Niin, vittu vetäkää käteen. Sitten kun on 5 arvoja alapuolella, niin pääsee. Jep, ihan vittu niin kuin, ihan paskaa. Niin, Suomessa on aika lailla toi, että kaikki tuommoinen toimiva, niin pitää mennä lääkärin kautta, ja sekin on taas vaan niin kuin, tietysti fyrkkaa isommille tahoille, että se on vaan niin kuin juoksuttamista, ja raha kuluu, raha menee valtiolle sitä kautta aina, kun tapahtuu toimintaa, niin it's smart choice, niin. You know? Niin kuin juoksuttakaa ihmisiä. Mulla oli yksi hyvä työterveyslääkäri, niin se ymmärti, ja se oli vähän, otetaan verikokeet, ja jos siinä näkyy jotain, niin sitten antaa jotain jatkosuunnitelmia, tai sitten voidaan ottaa valuuttaa verta, ja jos on liian korkea hemoglobiini ja tämmöistä. Oulussa oli ihan, se oli ihan tiesi kaikista, ja ei ollut heti sillä lailla. Älä kerro nimeä tässä näin. En mä kerro, en minä, helvetti. Se voi kato sanoa siitä eteenpäin kaikille muille myöhemmin. Ei, mutta tota, niin tota, mitä vittu, mä unohdin. Nyt lagas aivot, en muista enää. Niin kerroit sitä, että voi valuttaa verta ja kaikkea niin kuin liittyen siihen. Niin, ja se ei ollut sillä lailla heti, että no niin, lopeta käyttäminen. Niin siitä, jep, ja sitten niin sen lääkärin kanta, sen pitää myös ymmärtää se, jos on vaikka urheilija, niin sen täytyy ymmärtää urheilijan mieli. Et joskus sanotaan vaikka, että sä et saa liikkua nyt, mutta jos sä oot urheilijalla, sä et saa liikkua, sen mieli menee aika alas ja keho seuraa mieltä, niin sitten kannattaa aika, okei, no miten me voitaisiin liikkua ilman, että tiedätkö, tämä ongelma ei toistu tai tälleen, mikä ikinä se onkaan se liikunnan estävä tekijä. Että se lääkäri pitäisi olla aina vähän miettiä, että se ei ole vaan, että tällaisessa tapauksessa tehdään näin, vaan sun pitää katsoa, okay, että tässä on henkilö kyseessä. Sillä henkilöllä on myös elämä, mitä sen elämä sisältää. Okay, mitä sä oot tehdä sille ihmisen keholle lääkinnällisesti, koska, ja miten se tulee vaikuttaa sen ihmisen oman elämään myöskin. Että se täytyy miettiä vähän sillä niin kokonaiskuvaa aina noissa, että kaikki ei välttämättä ajattele, että se on vaan... Sori, jos keskeytin. Niin... tiedättekö te, niin kuin, mikä on kaikkein parhain hypnotisoija, kun hypnoosivalmennuskurssia, kun kävin ja tälleen näin, kuka on parhain sukkestoija, niin se on lääkäri. Koska lääkäri, kun sanoo, sä tarvitset tätä lääkettä, potilashan uskoo heti ensimmäisenä siihen. Vaikka saattaisi olla joku muu keino, mikä voisi auttaa siihen ongelmaan. Mutta kun lääkäri sanoo, niin potilashan uskoo sen. Ja sitten jos sulla sanoo vaikka lääkäri, että sä et saa nyt liikkua, sen sijaan, että se liikkuminen voisikin olla se ratkaisu, että sä voisit parantua esimerkiksi nopeammin ja tälleen näin, niin toi on just se, että kuinka helposti niin kuin lääkäri saa ihmisen niin kuin tekemään asioita omilla niin kuin sanoilla, että on no, se ei sana. Ei se pelkästään lääkäri. Ihminen on vaan vitun tyhmä. Se on vaan vitun tyhjä kova lyhy, missä voi tallentaa tietoa. Ihminen aina myöntää, suurin osa ihmistä aina myöntää, jos sanot, että hedelmät on terveys, niin onkin. Mitä ikinä sä kerrot ihmiselle, ihminen on yleensä ottamassa sen vastaan. Se on helppo vaan massaa, koska suurin osa ihmistä on myöntäileviä ja niin ohjattavissa tosi helposti. Niin ihan sama, onko se valta, media, uutinen tai mikä ikinä koulun opettaja. Ihan kaikki ihan kadulla oleva vastaan tuleva tyyppi voi vaan sanoa, hei, tiedätkö, tuossa on... poliisitapahtuma tuossa 100 metrin päässä, että älä mene tuohon suuntaan. Okei. Okay. No niin se on, ihminen aina myöntäilee, ihminen
on vähän semmoisella autopilotilla tosi usein, niin se on vaan valitettava. Ja ensinnäkin tuossa pari vuotta sitten meillä olikin tämä show-sirkus tässä, kun ihmisillä oli kaikennäköisiä maskeja päällä sun muuta, niin ihminen on todella myöntäilevä. Mä en sano kuka se tavallaan, ei se ole pelkästään lääkäri, mutta se voi olla ihan kuka vaan. Mieti nyt, kun sä kohtaa, kun joku sanoo sulle jotain seuraavaksi, niin mieti, että niin sä haluat heti. No mutta siis se on, mutta siis sitä mä just meinaan, että ihminen on niin helposti, että kun ihmiselle sanoo jostain asiasta esimerkiksi semmoinen, mikä helposti uskoo johonkin asiaan, mutta sitten taas semmoinen, jolla on oikeasti se mieli on vitun vahva, ja se miettii oikeasti mielessä, että nyt tässä joku haiskahtaa, kun taas sitten semmoinen, joka on silleen niin, että nyt on, kuulkaa, tullut tällainen uusi superlääke, vittu, tämä on ihan paras, tämä auttaa. Ja sitten se oikeasti se lääke onkin jotain ihan vitun paskaa. Se tekee susta oikeasti kävelykyvyttömän ja kaikkea muuta, vittu. Kohta on ihmiset ihan vitun huonossa kunnossa. Sitten moni on ollut silleen niin, että vittu, tämä on hyvä lääke, vittu, luulu eka. Ja... Niin, tätä mä just tarkoitan, että sellaiset, niin kun jotkut on niin vitun lampaita, niin kun, että sitä mä tarkoitan, että niin kun, vittu pitäisi olla just tällaisia niin kuin meidän kaltaisia vitu alfoja, jolla oikeasti on se vitu vahva taistelijan mieli ja se, tiedätkö, se halu ja se oikeasti se niin kuin järki vittu siellä päässä, että niin kuin, et hetkinen, nyt vittu tässä haiskahtaa joku, niin kuin, että mut meitä on noin. Moni ihminen ehkä se ongelma, että moni ihminen voisi niin kuin varmistaa tai kokeilla itse, toimiiko. Että sanotaanko näin, vaikka että sanotaan että yleisesti, että banaani on tosi hyvä ottainen treeni, koska siinä on hiilihydraatti, se nostaa verensokerit ylös, ja sitten siinä on kaliumia, joka on elektrolyyttikauhoja nestettä sun lihaksi sen treenin aikana, ja sä et myöskään krampaa niin helposti. Okei, mutta mitä jos sä söisit sen banaani itse ja kokeilisit, mun vatsa alkoi kivistää sitten siinä kyykkösärjyksessä sen banaani, ja se jotenkin niin kuin, se vatsalaukku ei toiminut sen banaanin kanssa, että tuli huono olo, alkoi oksettaa. Tuli hirveä lasku siitä tai mitä ikinä. Eli ihmiset voisi joskus kokeilla itse, että okei, mä kuulin näin. Testataan, otetaan vähän dataa, tehdään joku koe itselle. Tälleen mä teen itse tosi paljon asioiden kanssa kehorakennuksessa. Mä kuulin jotain, mä laitan sen kokeiluun ja mä otin sitten tietoa itselleni ja mä tiedän, miten se toimii tavallaan mulla. Niin mä oon vaan toteuttanut aina yhtä samaa kaavaa, vaan mä kokeilin monia asioita. Ja tosi monelle ihmiselle puuttuu niin kuin yleisesti elämässä se, että ne niin kuin think outside of the box, you know? Eikä, jos sä kuulet jotain, niin katso vähän pidemmältä se koko setti ja mieti uudestaan, että okei, tuossa voi olla perää, tuo voi olla kaikki täysin faktaa, tai tuo voi olla ihan jotain höpölöpöä, jota sulle yritetään syöttää, tiedätkö? Ja on se niin kuin filtteri siinä vähän niin kuin. Niin. Niin se toi koronarokotehommakin, niin siinä olisi pitänyt olla vaan vittu, olisi joku ihan viturma lemmikki ottaa itselle ja kokeilla ekaksi sitä piikkiä siihen ja katsoa, miten se reagoi. Niin, ja sitten olisi ollut silleen, että ei tämä olekaan hyvä vittu. Niin vähän niin kuin jotain uutta testoa, pistetään sille lemmikille, sä katsoit, että miten se reagoi. Tuleeko yhdessä? No se on tuollainen ruvan näköinen kana, vittu. Vittu, lyödään siihen. Niin, kaikki varikset täällä Suomessa, vittu. Tuomo vähän testas niihin, vittu, koronapiikkeihin. Ai saatana. Tuleekohan se jatkumaan vielä se siirry, kun se ei varmaan. Eikä toi kolmas maa. Sitten oli huhuja, että tänä vuonna vittu se iskisi uudelleen. Mä jotenkin jatkaisin uskoa, että se vielä voisi mennä läpi ihmiselle. Eikö nyt on joku uusi kuulema tulossa. Uusi korona. Joku, ja ei vaan joku uusi virus, joku vielä vittu pahempi kuin korona. Oho. Tai sitten tehdään semmoinen boom, että 10 vuoden välein vähän pidetään ihmisiä häkeissä hetken aikaa ja kontrolloidaan niitä ja katsotaan välttämättä, että mitä tapahtuu. Annetaan vähän siruja sieltä. Tiedättekö te, mikä se nyt on se uusi virus, mikä tulee? Se on varmaan joku apina, koira, kissa, vittu, banaanikäärylle vittu virus, mikä tulee, saatan. Niin, saa banaaneista. Niin, mitäs yep. Oli? Meillä oli lintu, sika ja nyt tuli lepakko. Joo. Kela se on joku pingviiniflunssa tulee, tämä on ihan uusi juttu, teetkö? Se on ihmisistä nyt. Vittu, kaikista tulee pingviinei, vittu. Tarvitaan aina Batmani. Joo, laitetaanko tältä erää kiinni. Mala ole ihan kassalkan sitten. Niin
Onko sä polttanut liikaa? Ei, mä poltin just sopivasti. Pieni smoke. Yksi blunttipäivä just ok. Niinhän se on. Eipä mitään. Hei, kiitokset äijille. Laittakaa Miko seurantaa. Joo. Ja nähdään ensi jakson parissa. No on. Kiitos.